Tervehdys arvoisat katsojat. Se on nyt liharuvan aika tässä ja tässä oli porsaan suikaleet tarjouksessa, niin on vähän ruskittaa ja laitaa uuniin. Ja tuossa on tuota valkopippuri ja mustapippuri ja maustepippuriinkin laitoin vähän. Ja lieme. Ja sillä kun olisi ollut nyt vähän porkkanaa ja lanttua laittaa, mutta nyt ei ollut, niin tää jää vähän köyhäksi. Mutta mä laitoin sipulit tonne joukkoon. Et nyt ei ollut tuohon oikein mitään muuta laittaa tällä kertaa. Jääkaappi on taas kuivan puoleen, että täytyy taas kauppakassia lähteä täyttämään ja ottaa siitäkin sit video. Mutta tosiaan tällä sakkalla nyt tänään ja tuohon tulee perunoita kylkeen ja uuniin tuossa kun mä oon ruskittanut. Että ja tuossa tosiaan valkosipulia on tuossa sijassa, sanonkohan mä semmoista. Jos sanon, niin tuli nyt toiseen kertaan. Ja tietysti voita mä laitan sitten tuohon vielä reilun nokareen. Mutta näin me mennään.